le Finlandais. Rähjäisen kuppilan pohjaan palaneessa keittiössä, kuuman lieden hornan kattilassa, rasvatukkainen nainen uransa huipulla käristää pekonia ja eilisiä perunoita. Kulauttaa pohjaan asiakkaan lasiin jääneen viinitilkan ja unelmoi. Tule, sinä pohjoinen rakkaani, jääkarhu raitiovaunussa, vahva raide jääkenttien yli. Jäämies, suden laulu ja jäisten rotkojen kiimainen syleily. Vatsakas johtaja pilvenpiirtäjä toimistossaan, puhelimet soittavat rahan taustamusiikkia. Suihkukoneiden äänet hätkähdyttävät. Pöydällä vaimolle ostettu panda turkkilaatikossaan. Tuulettimet vatkaavat sikarin ja unelmien tuoksun. Tule, sinä paljasjalkainen tyttöni. Vie minut nuoruuteni valkealle hiekalle. Anna aaltojen huuhdella vastasyntyneen puhtaaksi. Kuivaa minut hiuksiesi kiharapilveen. Ihminen, uhanalainen, litistyy moottoritiellä tuhansien pyörien alle. Yhteiskunta ajaa rekoilla säälittä yli. Pankit kaatuvat ja liikelaitokset mätänevät. Ihminen ilmassa, siivet nyrkkiin puristettuna. Rikas ja köyhä nollaksi numerosarjan eteen. Tule, rakkaus. Anna minulle hetkeksi nimi ja kasvot. Vailla jokaisen soluni lävitse, kiihkeänä ja hartaana kuin pyhäinkuvaa kantava ristisaatto. Viattomana kuin lumi ja unelmien valkoiset pilvet.